No niin, Janne. Mikä matsi? Hyvä matsi, tosi tiukka, erittäin jännä. Mun mielestä eka erä täysin meidän hallintaa pystyttiin viemään. Toka erä meni todella rikkonaiseksi. Siinä vähän ehkä lähti lapasesta tää meidänkin pelaaminen. Et siinä ei pystytty pitämään kurialaisesti kiinni omasta pelaamisesta. Ja kolmas taas, niin alku vähän vaikea, mutta sitten kun saatiin sovituista asioista, mistä oltiin puhuttu ennen peliä kiinni, niin heti niin kuin saatiin rytmi siihen ja kaveri meni ihan halvaantui siinä sitten, että saatiin sen jälkeen paljon onnistumisia, että todella tyytyväinen on. Mainitsit pallonhallinnan ennen kuin läksitte matsiin, se onnistui todellakin hyvin. Mitä sitten tapahtui? Mitä toisessa erässä tapahtui? Siitä tuli varmaan muutama aika helppo käähy ehkä siis molemmin puolin, että se meni vähän rikkonaiseksi. Me ei saatu ihan onnistumisia, sit YV:llä kaveri sai. Ja sitä kautta niin sit tuli ehkä vähän semmonen, että rupesi mailla tärisee kädessä ja ei oikein uskaltanut pelata. Ei kuitenkaan ole sellaista, viime kaudella jätkät, tää jengi lähti puoliväliin edes lauluun, niin ei ole semmoista kokemusta näistä jutuista kuitenkaan. Että tää on iso askel ehkä kohti seuraavaa peliä nyt sitten. Hieno voitto, odotetaan jatkoa. Joo, kiitos.